Joo, mä asun äidin kanssa kahdestaan. Tällä hetkellä 28 oikeastaan. Eilen just täytin. Mä haaveilen, että musta tulee joku päivä kokki. Tykkään vapaa-ajalla käydä seurakunnan kokkikerhossa ja katsoo kokkausohjelmia ja telkkarista. Mä tosiaan oon syönyt äyriäisiä. Musta tuntuu, että se on ollut mussa niinku ala-asteelta asti, että että mulla on ollut semmonen tavallaan outo suhtautuminen ruokaan. Mutta sitten yläasteella mun kaverit alkoi jostain syystä kiinnostumaan tästä rapujuhlakulttuurista ikään kuin. Ja sitten yhtenä päivänä yksi mun tuttu kutsui mut pizzalle ja sanoi, että kannattaa maistaa tuota katkarapupizzaa. Mä en siis ollut silloin vielä uskossa ja mun maailmankuva oli vielä aika erilainen. Mä olin silloin vielä ihan niinku vielä sitä mieltä, että saa syödä mitä huvittaa ja että kirkko on idiootti, kun mä käsitin, että Raamatussa sanotaan, että äyriäisten syöminen ei ole oikein. Ja kesällä mä sitten aloin käymään se mun kaverin sukulaisten järjestämillä rapujuhlilla. Sieltä sai hirveästi kavereita ja se tuntui silloin hyvältä, kun mulla ei aikaisemmin ollut hirveästi kavereita. Sitten yksi mun tuttu lukiossa, se sanoi, että se on kuullut tästä mun rapujuhlinnasta ja se kysyi, että voiko se rukoilla mun puolesta. Ja mä sanoin, että joo, että ihan sama, että ei se sillä haittaa. Ja sitten se rukoili ja sitten mä näin pyhän hengen. Mä menin sitten sen kaverin kanssa sellaiselle kokkausleirille. Siellä mä sitten päätin, että mä alan seurata Jeesusta. Että mä en enää halua syödä äyriäisiä, koska mä haluan lopulta päästä taivaaseen Isän luo. Kun mä tulin sitten sieltä leiriltä, niin mä menin heti sanomaan mun kavereille, että mä en tuu enää ensi kesänä niiden kanssa rapujuhlille. Oli ne aika pettyneitä tietysti ja taisi niistä pari vähän suutahtaakin. Ne kaverit sanoi, että et se sitten koskaan oikeesti edes oo tykännyt ravuista. Ja kyllä mä uskon tulon jälkeen kyllä katsoin pakastealtaan katkarapuja sillä silmällä monta kertaa. Mut sitten mä rukoilin Jumalaa ottamaan tällaiset tunteet pois, kun mä en voi enää syödä äyriäisiä. Pari vuotta sinne meni ja nyt ei tee yhtään enää mieli katkarapuja. Mä en enää ollenkaan katso äyriäisiä niin kuin ruokaa. Kirkossa jotkut tulee sanoa, että et sä voi ajatella tolla tavalla ja tuohan on henkilökohtainen valinta. Mutta jos me ei puhuta kirkossa Raamatun totuudesta, niin mistä ihminen sitten saa sen ponnekkeen, että se lähtee niinku itse niinku pohtimaan sitä asiaa. Ja se niinku, että saa puhua sellaisista asioista, mitä Raamattu opettaa sille niinku ihan totuudenmukaisesti, eikä tarvi varoa, että ihmiset alkaa katsoa oudosti ja että niinku uskovaisista saa semmoisen hullun kuvan. Mutta kumminkin se, mitä Raamatussa sanotaan, niin se on se, mitä Jumala sille oikeasti ajattelee siitä. Ja jos joku kannibaalikin voi tehdä parannuksen, niin miksei sitten joku ravun syöjä?